sitten marssivat rohkeasti professoreiden juttu sille, että tässä me nyt on, niin mä haluaisin tehdä tätä ja tätä. Ja naisopiskelijoilla se on taas sitten vähän toisinpäin. Että vaikka olisi hirveän hyvä tietotasokin ja taitotaso, niin silloin ollaan siitä epävarmoja siitä niin kuin omista kyvyistä ja sitten ei rohjeta ottaa yhteyttä. Ja tämä on semmoinen, että meidän on niin kuin turha syyllistää opiskelijoille tästä, vaan tämä on semmoinen, mikä meidän opettajien ja professorien täytyisi ymmärtää ja ottaa se sitten huomioon sillä lailla, että naisopiskelijat myöskin niin kuin pääsee meidän ryhmiin mukaan, että siellä ei tule vaan sellaista, että valitaan vaan semmoisia niin kuin kivoja kundeja sitten niihin ryhmiin. Ja tästä on ihan tutkimustietoa. Esimerkiksi Ruotsissa Uppsalan yliopistossa tehtiin semmoinen tutkimus noista nais- versus miesopiskelijoista. Huomattavan tärkeänä pointtina tässä oli se, että se virka oli, tai tämä jatko-opiskelupaikka oli niin kuin tavallaan laitettu avoimeen hakuun, koska naiset on tavallaan ylivarovaisia senkin suhteen, että halutaan nimenomaan tulla valituiksi pelkästään meriteillä, eikä vaan sen takia, että on mukava opiskelija, kun taas miesopiskelijat enemmänkin käyttää tämmöisiä niin kuin epäformaaleja teitä. Usein perheen perustaminen nähdään syynä naisen uraongelmiin. Miten itse näet asian? Mun mielestä tämäkin on tavallaan vähän harhakäsitys tai semmoinen niin kuin helppo selitys asioille. Koska minkä takia yhtä hyvin niin isillä ei ole samanlainen rooli lasten suhteen. Miksi niitä ei miehet yhtä hyvin voi pitää näitä hoitovapaita. Siitä on myöskin tutkimustietoa olemassa, että on verrattu itse asiassa naisia, joilla on lapsia, siis tiedenaisia, ja naisia, joilla ei ole lapsia. Ja on havaittu, että keskimäärin nämä naiset, joilla on lapsia, ovat loppujen lopuksi tuottavampia. Siinä mielessä he tuottavat enemmän julkaisuja. En sitten tiedä, mistä tämä johtuu, mutta ainakin ajankäytön niin kuin oppii koordinoimaan kyllä hyvin tehokkaasti perheen kanssa. Ja sitten kanssa puhutaan siitä, että on vaikea lähteä esimerkiksi ulkomaille perheen kanssa, että se olisi naisille vaikeampaa, mutta kyllähän tämäkin on niin kuin aika lailla asennekysymys, että yhtä lailla se on perheelliselle miehelle pitäisi olla periaatteessa sama tilanne, että on vaikeaa lähteä ulkomaille tai että asiat joutuu järjestämään joka tapauksessa. Siinä mielessä tämä meidän niin nykyteknologia itse asiassa on helpottanut tilanne, että mäkin teen joka ilta tämmöisiä virtuaalikokouksia kotoa käsin. Että mun ei tarvitse olla täällä enää fyysisesti työpaikalla, vaan mä voin hoitaa ne kotona ja sitten käydä välillä kokkaamassa ja sitten tulla taas sitten takaisin siihen kokoukseen. Että se on niin helpottanut tätä ajankäytön järjestelemistä. Että kaiken kaikkiaan mun mielestä se on semmoinen niin kuin harhakäsitys, josta pitäisi päästä eroon, että jos perheasiat jaetaan tasaan ja miehet pitää isyyslomia ja niin edelleen, niin silloin perheasioita voidaan pitää ihan pääsyllisenä, vaan kyllä se on nimenomaan sillä asennepuolella ja sillä puolella, että tuetaan naisia jatkamaan esimerkiksi fyysikoulua tai jotain muuta vastaavaa uraa. Ja sitten tämmöinen työ ja perhe, että yhtä vaikeaa se on, jos saat vaikka vuorotyössä allepan kanssa, niin se on vaikea järjestää päivähoitoa ja muuta vastaavaa. Millä tavoin naisfyysikot ovat verkostoituneet? Täällä meillä Suomessa on tämä naisfyysikoiden verkosto on nyt ehkä muutaman vuoden ikäinen. Tämä asia tulee oikeastaan, on tullut yhtä aikaa aika monella taholla. Nyt en sanota viimeisen ehkä 5 vuoden aikana. Meillä on esimerkiksi Pohjoismaiden tasolla on tämmöinen pohjoismainen naisfyysikoiden verkosto, jossa mä oon itse ollut kanssa mukana. Ja meillä on ollut näitä tapaamisia varmaan just ehkä 5 vuoden ajan. Ja sitten niitä on ihan Euroopan tasolla. EUlla on verkostoja, joita EU tukee. Ja sitten esimerkiksi mun alalla meillä hiukkasfysiikassa, niin meillä näissä CERNin kokeissa me ollaan tehty itse omia naisverkostoja. Myöskin nyt ihan viime vuosien aikana. CERNin hiukkasfysiikan tutkimuskeskuksessa järjestettiin